sille raportoinut ei voi olla todellista. Näin se on vähän oli. Onneksi teidän sattuu jotenkin kanssa. No niin. Tuhat vuosiin vaikuttaa isänmaahan ja maailmaan. Tunnen itseni ihan liikutetuksi, että näin paljon ihmisiä ja näin paljon sukulaisia ja ympäri maailmaa on kerääntynyt tänne ja Hannan ja Hermannin sijoille. Tulee jo muuta puheenvuoroa. Tervetuloa ottamaan täällä kahvia ja voileipää ja mehua. Tuossa on navetta. Ja tuolla on sauna. Siellä voisi olla se. Varmaan lapsia. Puukaasuautoilla mentiin ja väkimäärillä polttoaineista. Oliko se puukaasuautossa? Oli. En minäkään ole ollut, vaikka mä käyn vähän sen. Tän varmasti. Mulla on vissiin enemmän päivä. Siellä vähän jalottaa. Mä jotenkin epäin. Tein ei ymmärrä. Kato, onko se aito vai veljetty? Se on sun tukka. Joo. Ei kato Pyydätkö sä Timo? Ai niin, se on meidän vanhoilla Meidän äiti sanoi, että Maija siitä. Oikein mä tein kolme. No niin, hyvää päivää arvoisat kuulijat. Kuuluuko tämä puhe mihinkään? Kyllä kuuluu, Timo. Oikein hyvä. No niin, arvoisat Kivijärven suvun jäsenet, tervetuloa tänne minunkin puolestani tänne Hanne ja Hermanni Kivijärven kotipihalle. Teidän sukunne, padasjokelaiset esivanhemmat Hermanni ja Hanna Kivijärvi perustivat tuossa takana olevaan taloon kotinsa reilut 100 vuotta sitten. Kiitos Pentti Niemisen
minullakin oli tilaisuus tulla tänne teidän sukujuhlaanne, vaikka en sukua olekaan. Sen sijaan olen naapurin poika. Olen kotoisin tuosta Skytän tilalta. Skytän tilan päärakennus on tuossa muutaman 100 metrin päässä tuon navetan takana. Lapsuudestani muistan monia kesiä. Pikkupoikana sain olla tässä pihapiirissä. Hermanni ja Hannan luoja soi niin, että Hermannilla ja Hannalla oli monia lapsia. Ja tämä talo jäi heidän Kullervo, eli Kulu nimiselle pojalleen. Kulun perhe asui tässä. Ja täällä järjestettiin kesäaikaan 50-luvulla hyvin mukavia kesäjuhlia, joissa minäkin sain lapsena olla mukana. Serkkuni Armitukia muistaa, että nämä juhlat olivat Erkki Kivijärven syntymäpäiviä. Ja ne oli oikein mukavia. Täällä oli yleensä pihalla, laulettiin, leikittiin, pelattiin. Että hyvin mukavat muistot ja kiva tulla niitä tänne nyt teidän seuraanne verestämään. Minä puhuisin teille aika lyhyesti, toivon näin, Skytän suvun ja Skytän tilan historiasta ja samoin tästä Longan tilasta ja Longan tilan jaosta. Tuo Padasjoen historiasta on kirjoitettu 2 kirjaa. Uudempi historia on ilmestynyt ihan muutama vuosi sitten. Ja vanhempi historian kirja on vuodelta 1947, Uno Pulkkilan kirjoittama. Siinä mainitaan näitä Padasjoen tiloja ja kartanoita. Ja mainitaan, että tämä Skytän tila oli Vesiaon säteri nimiltään ennen vanhaan. Skytän tila oli Ruotsivallan aikana eräs Padasjoen aateliskartanoita. Ja näitä muita aateliskartanoita oli Verhon kartano, Saksalan kartano ja Alhon kartano ja Ansion kartano tässä naapurikylässä. Ruotsivallan aikaan Skytän omistajina oli erilaisia aatelissukuja. 1500-luvun lopulla oli Jön Skytte-niminen mies, jonka mukaan Skytän tila on saanut nimensä. Sitten se oli läänitettynä Huurnenille. Oli joku liivimaalainenkin isäntä. Mutta lopulta meidän onneksemme Skytän tila meni talonpoikaissuvulle. Vuonna 1834 isännäksi tuli Joonas Heikin poika Toritun kaupilta. Ja me nykyiset skytteläiset olemme hänen jälkeläisiään. Tässä haluan kuriositeettina mainita, että kirkonkylässä on Saksalan kartano, joka edelleenkin on aatelisomistuksessa. Saksalan kartanon nykyinen isäntä on kreivi Christian Kreutz. Christian Kreutz eli Krisse on aivan oikeasti kreivi. Krisse on hyvin mukava, vaatimaton mies. Ja vaikka hän on kreivi, ei sitä tuolla kirkonkylällä kukaan mitään välitä. Hän on ihan tavallinen mies. Vielä haluan sen sanoa, että me olimme Christian Kreutzin kanssa työtovereita. Me molemmat tulimme töihin Padasjoen terveysasemalle 1. päivä huhtikuuta 1982. Minä tulin sinne terveyskeskuslääkärin virkaan. Krisse tuli terveyskeskus hammaslääkärin virkaan. Krisse on minua muutaman vuoden vanhempi, joten hän pääsi eläkkeelle jo aikaisemmin. Minä olen nyt ollut eläkkeellä 2 vuotta. Sanoisin vielä tuosta, että onneksi tasa-arvo on näin edennyt, että aatelisarvolla ei ole mitään merkitystä nykypäivänä. Ehkä kuitenkin nykyajan aatelisto ja rälssi ovat nämä suuryritysten johtajat, joiden palkat nousevat tähtitieteellisiin lukemiin. Mutta toinen juttu on keskisuurissa yrityksissä. Olen lukenut Pentti Niemisen kirjan Isäntä-renki jauhopiiristä toimitusjohtajaksi. Siinä käy ilmi, että kun Pentti Nieminen tuli johtamaan Linkosuon leipomoa, niin hän huomasi, että firma on talousvaikeuksissa. Sitä oli saneerattava ja saatava firma kuntoon. Ja Pentti Niemisen tärkeimpänä johtotähtenä oli se, että firman pitää tuottaa, firmalle on tultava tulosta. Ja toinen tärkeä juttu oli se, että henkilöstön on voittava hyvin, oltava työssä hyvät olot, saatava riittävä palkka. Eli tämä firman tulos ja henkilöstön hyvinvointi.
ne olivat Pentti Niemiselle tärkeitä, eikä suinkaan mikään oma etu, niin kuin vaikuttaa olevan näille erityisen suurten yritysten johtajille. Mutta vielä vähän tähän Skytän historiaan. Isännäksi tuli siis Joonas Heikin poika 1234. Hänen poikansa oli Adam Joonaan poika, joka otti sukunimekseen Skyttä. Kuten tiedämme, aikaisemmin ei juuri sukunimiä käytetty. 1700-luvulla, 1800-luvun alussa ei juuri ihmisellä ollut sukunimiä, vaan pojat ja tytöt nimettiin isänsä mukaan. Oli esimerkiksi Adam Joonaan poika, Vilhelmina Kustaan tytär ja niin edelleen. Eli sukunimestä ei tiennyt, mitä sukua ihmiset oli. Ja näin tämä Adam Joonaan poika otti nimekseen Skyttä. Ja Adam Skytän poika oli sitten Aaron Skyttä, joka oli minun äitini isoisä. Hän oli 2 kertaa naimisissa, kun ensimmäinen vaimo kuoli. Toinen Adam Skytän vaimo oli Iida-Maria Loviisa Skyttä, oma sukua Ståhl. Ja heidän poikansa oli Lauri Skyttä. Lauri Skyttä meni naimisiin Ester Lamperin kanssa. Heillä oli 3 tytärtä, Helmi, Vieno ja Terttu. Minä olen Tertun poika, Timo Talasvirta. Ja Helmillä ei ollut lapsia, mutta Vienolla oli 2 lasta, tai on edelleenkin 2 lasta, Armi Tukia ja Pirkko Kuisma Kursola. Eli tässä on tämä nykyinen Skytän väki, josta minäkin kuulin jo vanhempaan polveen, ikä on nyt 66 vuotta. Mutta vielä hieman tuosta Aaron Skytän ensimmäisestä avioliitosta. Hän meni 1200-luvun lopulla naimisiin serkkunsa Vilhelmina Ylätalon kanssa. He saivat 3 poikaa, jotka kuolivat pieninä kaikki. Tuohon aikaan lapsikuolleisuus oli hyvin suuri. Sitten he saivat 2 tytärtä. Vilhelmiina, joka meni Hokka-nimisen miehen kanssa naimisiin. Hokan suku on edelleen varsin merkittävä täällä Padasjoella Vesiaan Auttoisten Syrjäntaan ja myös Kirkonkylässä. Nuorempi tytär oli nimeltään Pauliina. Ja Pauliina Skyttä meni naimisiin tilallinen Heikki Longan kanssa vuonna 1902. Nyt Simo Helvile, joka täällä on paikalla, on kirjoittanut tästä Longan suvun ja Longan tilan historiasta tämmöisen anekdoottityyppisen kirjoituksen, joka on hyvin mielenkiintoinen. Käsittääkseni se on Pentti Niemisen kautta saatavilla. Itse sain sen häneltä sähköpostilla. Longan tila oli 1900-luvun alussa aika suuri maatila Padasjoella, pinta-alaltaan 558 hehtaaria. Ja tosiaan talon viimeinen isäntä oli Heikki Lonka, joka meni naimisiin Pauliina Skytän kanssa vuonna 1902. Mutta sitten jotain tapahtui, mitä oikein kukaan tiedä. Tässä Heikki ja Pauliina Longan pojan, Jaakko Longan poika, diplomi-insinööri Hannu Lonka, on 5 vuotta sitten vuonna 2010 tehnyt tämmöisen mainion sukutaulun, ison lakanan, jossa luetellaan Skytän ja Longan suvut. Hannu Lonka kävi meille tuomassa tämän teoksensa, joka on tosiaan varsin mainio. Hannu Lonkakaan ei tiennyt, mitä oli tapahtunut, mutta ehkä Longan tila joutui velkoihin. Se oli rustholli, eli ratsutila, eli tilan piti varustaa sotaväkeen ratsumies hevosineen. Kuitenkin kävi niin, että Heikki ja Pauliina Lonka myivät tämän Longan tilan 1908 Padasjoen kunnalle. Padasjoen kunta osti tilan ja mielestäni kunta teki varsin järkevästi. Silloin kunta jakoi tämän Longan tilan 9 pienempään tilaan, jotka myytiin maata tarvitseville. Ja lisäksi tähän näiden 9 tilalle tuli yhteinen yhteismetsä, Longan yhteismetsä. Longan yhteismetsä on edelleenkin olemassa, pinta-ala noin 200 hehtaaria, siinä on 9 osuutta. Minä omistan siitä 1 osuuden, 1/9, ja Erkki Kivijärvi omistaa myös 1/9.
nyt pääsemme ehkä hieman lähemmäs asiaa, sillä Pentti Nieminen kertoi tänä keväänä, ja olen hänen kirjastaan saanut sen lukea seikan, mitä aikaisemmin en ole lainkaan tiennyt, kun en ole juuri ollut historiasta kiinnostunut, että tuolla 1200-luvun lopulla Etelä-Pohjanmaalla, jossain kunnassa, jonka olen unohtanut, siellä syntyi Claes Herman Kivijärvi, tai pitäisikö sanoa Claes Herman Kivijärv. Ruotsinkielisellä paikkakunnalla oli Kivijärven järvi ja Kivijärven kylä. Jossain vaiheessa tuo nimi oli muuttunut suomen kieleen, mutta sitten se käännettiin takaisin ruotsin kieliin, jonka Hannu Kosonen kertoi, että Kivijärvi järvi on ruotsiksi Kivijärvsjön. Ja tosiaan sieltä lähti maailmalle Claes Herman Kivijärvi, ja sitten hän työskenteli ravintolassa Jyväskylässä, missä hän tapasi, tuliko jotain ongelmaa nyt tähän äänitykseen, missä hän tapasi 1200-luvun lopulla ruotsinkielistä Etelä-Pohjanmaalta ja Kivijärven rannalta lähti liikkeelle Claes Herman Kivijärvi, ja hän lähti muualle Suomeen. Hän oli työssä Jyväskylässä ravintolassa, missä hän tapasi, Pentti Nieminen kertoi, että ravintolan keittiössä tulevan puolisonsa Anna Mikkelsonin. Nuoret menivät naimisiin ja he perustivat kaupan Tampereelle, sekatavarakaupan. Ja tuossa vaiheessa Tampere oli hyvin kehittyvä kaupunki, siinä tuli paljon teollisuutta, muun muassa Finlaysonin tehtaat perustettiin, ja sinne oli tullut väkeä täältä Padesjoelta asti, joka on 100 kilometriä Tampereelta. Tuosta Vesian lailla sijaitsevasta Palsan kylässä oli siihen aikaan Faalerin talo. Te tulitte tuon Palsan myllymuseon ohi, että muistattekin, ennen tätä viimeistä metsätaivalta oli tämmöinen pieni koski, jonka rannalla oli Palsan mylly, ja siinä on myllymuseo. Tuossa kylässä oli Faalerin talo, ja 1900-luvun alussa pari Faalerin tytärtä meni Tampereelle, työskentelivät siellä Finlaysonilla, ja he menivät tänne Herman ja Hanna Kivijärven kauppaan siellä Tampereella ja kertoivat, että Vesiala on iso kylä, missä ei ole kauppiasta. Ja näin ollen Herman ja Hanna tulivat tänne Vesialalle, perustivat tänne kaupan. Kauppa on siellä nyt jossain tässä aika lähellä, Pentti Nieminen tietää tarkemman paikan. Mutta kävi niin, että tuo kauppa ei sitten kannattanutkaan, vaan he joutuivat sen sulkemaan. Mutta juuri tämä Longan talo oli siihen aikoihin jaettu ja oli muodostettu 9 pientä tilaa, ja näin Herman ja Hanna onnistuivat ostamaan yhden näistä 9 tilasta. Ja nyt olemme tässä Herman ja Hannan kotitalon pihalla. Näin alkoi tämä Kivijärven suku täällä Vesialla. Luoja soi niin, että Hannalla ja Hermanilla oli monia lapsia, ja sen takia nyt kaikki sukulaiset ovat tänne kokoontuneet. Ja tosiaan minulla on mukavat muistot tästä Kivijärven pihapiiristä, kun täällä 50-luvulla vietettiin tämmöisiä kesäjuhlia. Tuon Longan talon jaon yhteydessä Longan päärakennus jaettiin kahtia. Tämä puoli jäi Kivijärvelle, ja tuo toinen puoli, joka oli saman tapainen talo suunnilleen, se jäi Longan tilaan. Tämä pieni Longan tila sai siis vanhan kantatilan nimen. Ja nyt tuossa Longan tilalla oli ensimmäisenä omistajina sen vuonna 1912 ostavat Padesjoen kunnalta Jalmar ja Olga Nieminen. Mutta sitten vuonna 1926 tila siirtyi Riihimäki-nimisen talollisen omistukseen. Riihimäen talo on tuossa, kun mennään Auttasille päin, tuon Kaukolan risteyksen jälkeen iso maalaistalo, vasemmalla on Riihimäen talo. Tällä Juho Kustaa Riihimäelle, joka osti tämän Longan talon, ei ollut perillisiä. Riihimäen talo on nyt Nikkilän suvua siitä. Mutta sitten vuonna 1927 loppuvuodesta minun äitini äiti, Lauris Kytän vaimo Ester Skyttä, osti tämän Longan tilan.
Ja näin Longan tila tuli Skytän omistukseen tuolloin. Tässä samalla täytyy mainita, sain Serkulta Armilta tiedon, että tuo kauppahinta 1912 oli tälle tilalle ollut 6 000 euroa. Sitten kun Riihimäki osti sen, hinta oli 62 000 euroa. Ja vuosi tämän jälkeen vuonna 1927 hinta oli 120 000 euroa. Eli ilmeisesti inflaatio oli edennyt hyvinkin voimakkaasti. Tuskin maan ja metsän arvo oli näin paljon muuttunut. Että, täytyy tässä sanoa, että minä en kannata Paavo Väyrystä, joka sanoi, että Suomen pitäisi siirtyä takaisin markkaan, koska Suomi on niin pieni kansantalous, että markan arvo heiluu kuin lasku laineilla, heiluu kuin heinämies, että kyllä meidän on parempi pysyä tässä vakaassa eurossa. Vakaa valuutta on parempi kuin inflaatio. No niin, tämä Longan tila siirtyy siis Skytän omistukseen. Ja minä muistan, että minun nuoruudessani 60-luvulla siinä asui Skytän työväkeä. Asui Jussi ja Aino Saukko perheineen. Heidän vanhin poikansa Toivo Saukko oli meillä Skytällä työmiehenä eli renkinä. Saukko toki oli varsin mukava mies. Tässä juuri kuulinkin eräältä Suomen nuoremmikäiseltä, että oli tututuessa Saukon toki nähnyt vielä hyvissä toimissaan. Toki täyttää tänä vuonna 80. Mutta sitten meillä tilanne muuttui. Minä jäin opiskelemaan 68 ja Skytän tila alkoi pitää minun serkkuni Armituki ja miehensä Hannu-Tukien kanssa. Ja Topille ei enää löytynyt töitä. Ja Topi muutti sitten väisyttämisen vuoksi Karisjoen kirkonkylään. Ja tämä Longan rakennus jäi tyhjilleen. Ja se hoidon puutteessa sitten pääsi rattautumaan niin, että me Skytän Longan omistajat totesimme sitten vuonna 1998, että rakennus on niin huono, että sillä ei voi enää tehdä mitään. Ja näin sillä tällä Longan rakennukselle, joka oli siis kiinni tässä Kivijärven rakennuksessa, siihen annettiin purkulupaa Karisjoen rakennustarkastus vuonna 1998, kun lupa saatiin, se rakennusta purettiin. Ja siihen päätyi tämä Longan rakennuksen tarina. Mutta onneksi tämä Kivijärven talo on vielä pystyssä ja kuulen, että Ilmeli nykyään hallitsee tätä tilaa näitä rakennuksia. Hän on tämmöinen uudempi fiksu kesämökki tähän myöskin rakennettuna. No niin, tässä tämä historia lyhykäisyydessään. Minulla ei ole nyt enempää sanottavaa tällä kertaa. Kiitos teille, että olette tulleet tänne Amantin kotikylään Vesialle ja kiitos Pentti Niemiselle, joka pyysi minua mukaan tähän joulaan. Mikäli jotain kysymyksiä tulee, niin voin yrittää vastata. Kiitos kaikille ja tervetuloa tänne Vesalle. Kiitos. No niin. Mä oon siis Hannu Kosonen, jos ei kaikki vielä tiedä sitä, niin olen siis Eevan, tämän Hermannin ja Hannan nuorimman lapsen, tämän Heinon kauppa. Se oli se rakennus, joka oli siinä koulun jälkeen heti samalla puolella. Ja sitten siis seuraavana vuonna on tästä talosta sitten tehty kaupat ja sitten tämä toiminta tässä aloitetaan. Ja kun ajatellaan sitä, että maatalot silloin oli hyvin tällaisia omavoimaisia, että kaikki tehtiin itse mitä tarvittiin, että sokeria ja suolaa ja kahvia täytyy ostaa kaupasta, että ei se ihme ole, ettei siinä 2 kauppaa menesty. Mutta Sirkka on kertonut Eevalle, että kyllä siellä muutakin herkkua oli myytävänä, että se oli kerran käynyt sieltä Heinon kaupasta ostamassa sitten sillinsuolavettä. Semmoista ei enää taida olla mistään saanut. Sitten sen verran näistä kaupoista, että tuohon Lamperin talo, joka on siis Lonkan talon jälkeen oleva talo, niin siihen tuli kauppa. Ja sitten siinä kohtaa, missä
se Jyrälän talo oli, niin siihen vastapäähän tuli Padasjoen osuuskauppa. Tämän osuuskauppa tuli, niin Heinon kauppa loppu. Ja kadun toiselle puolelle tuli sitten jatkosodan aikana Länsi-Päijänteen osuuskauppa, jota Tampereella sanotaan vastaavaa voimassa. Sitten silloin kun Hanna ja Hermanni, Hanna ja Hermanni osti tämän talon, niin tässä oli siis tämä päärakennus, joka oli tupla pitkä, kun siinä oli se saukon puoli silloin, ja molemmat rakennukset oli hirsipintaisia ja pärekatteisia. Sitten tässä oli lisäksi näistä nykyisistä rakennuksista riihi. Muita sen aikaisia rakennuksia ei. Että tässä alapirtin paikkeilla oli sauna, joka paloi ja kulukuulema oli sen huomannut ja yrittänyt sammuttaa, mutta se oli sitten palanut. Ja sitten täällä tien varressa oli sitten vanha Lonkan navetta. Lonkan puolen pää siitä oli pitempään käytössä, sen mä muistankin. Mutta se pää oli sitten purettu. Ja sitten tuolla silloin aitan takana olevalla mäellä, niin siellä oli viljamakasiini, joka oli, äitikin käyttää sanaa, että se oli pitäjän makasiini, että se oli vähän niin kuin yhteisessä hallinnassa ja se siitä sitten purettiin ja sen kiviä käyttäen rakennettiin sitten tämä navetta aikana. Sitten täällä oli lato, joka oli navetasta oikealle päin. Se on purettu vuonna 1960. Sen mäkin vielä hämärästi muistan. Ja sitten niin kutsuttu Lonkan muorin mökki oli suurin piirtein tuossa ihan pirtin nurkalla siinä omenanpuun paikkeilla tuon ison puun takana. Ja se on purettu vuonna 1926. Lonkan muori ilmeisesti kuoli niihin aikoihin ja sitten se purettiin. Ja Kurkisissa, siellä Parlammin rannalla oleva metsäpalstalla, niin siellä oli lisäksi aitta ollut siihen. Sitten Hanna ja Hermanni, kun tässä aloittivat elämää, niin ensinnäkin siellä oli silloin tuli nyt täällä, heillä olivat Kulu ja Kauko ja Hilkka lapsina ja Hilkka kuolikin aika pian sen jälkeen ja sitten syntyi lisää lapsia. Ja tässä pihalla ruvettiin hyvin aktiivisesti tekemään töitä. Hyvä aitta, joka on tuon aitan tuon vasemman puolen pääty, se tehtiin siinä ensimmäisenä jo ennen kuin se viljamakasiini purettiin. Navetta tehtiin 20-luvulla. Hermanni on sen suunnitelma. Sauna tehtiin vuonna 1929 ja sen tekijänä tiedetään, että se oli Lauri Tervavuori nimeltään ja hän oli silloin talon ruuissa. Ja tämä Lauri Tervavuori oli ihmetellyt sitä, että kun täällä saa lapset puhua ruokapöydässä. Eeva oli silloin 5 vanha ja ilmeisesti oli aika puhelias myös ruokapöydässä. Sitten sieltä Kelkankylän muurari muurasi sitten tänne pirttiin ison leivinuunin ja saliin kaakeliuunin ja kaivo, joka edelleen näkyy tossa, niin Olavi on sen kaivannut ja tiedän, että se on kyllä syy. Vanha kaivo oli tien alapuolella ja se korvasi sen sitten. Sitten 30-luvun lopussa
Jo Hannan kuoleman jälkeen tämä yläpirtti on paneloitu, kulupaneloitu, teki niin kuin kuulemma ne hommat. Ja Eevakin oli maalaamassa. Alapirtti, joka nyt on saanut vähän uutta kuosia, se valmistui 39 ja se oli alun pitäen ajateltu Hannan ja Hermannin eläkemökiksi, mutta Hanna ei kuulemma olisi millään hänelle tuolta yläpirtistä muuttaa pois. Ja näin voidaan sanoa, että Hermanni, joka naimisiin mennessä tituleerattiin kauppiaaksi. Ja tiedetään se, että hän oli 14-vuotiaana ollut Lohjalla äitinsä sukulaisissa kauppa-apulaisena, että hänellä oli pitkä kaupan alan kokemus, mutta joutunut sitten rakentajaksi tai rakennuttajaksikin, maanviljelijäksi ja näin edespäin. Ja Hannasta tiedetään sitä kokemusta, että hän oli ollut siis ravintola-alalla, jossa oli sitten Hermanninkin sitten aikanaan tavannut. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että mitenkä he sitten elantonsa tässä saivat. No kauppaa tietenkin. Tuossa yläpirtin edessä on tuo isokomoinen veranta, niin siinä pidettiin pienimuotoista kauppaa, jossa myytiin kananmunia ja Hannan tekemiä leivonnaisia. Maata viljeltiin, viljaa ja perunaa. Sitten pidettiin karjaa navetassa, sikoja, lampaita, kanoja, lehmiä, kasikoita ja 1-2 hevosta. Voita kirnuttiin Hannan aikana ja metsään myytiin. Talvisaikaan saatiin lisätuloa, kun portteerissa oli usein pari miestä ja hevosta, jotka oli täällä lähialueella metsätöissä. Kulu ja Kauko kuulemma tekivät metsätöitä. Hermanni itse ei varsinaisia metsätöitä tehnyt, mutta teki polttopuut ja kuuluisan komeet puupinot liiterinnistä. Kaikki muutkin lapset osallistuivat näihin tilan töihin. Ja aika moni sai kokemusta tuleviin ammattiinsa siitä. Vuonna 1937 Hanna kuoli 36-vuotiaana. Ja silloin... Siis mitä mä sanon? 56-vuotiaana vuonna 1937, 25. Ja silloin Sirkka tuli takaisin Vesijäylle. Hän oli muuttanut jo täältä aikaisemmin pois niin 1,5 vuodeksi, mutta sitten Reino vei omansa. Ja Aili tuli emännäksi vuoden 1942 alussa, olivat menneet kai naimisiin just edellisen vuoden puolella. Ja Aili oli saanut 3 Austerin hiehoa häällä Raavejan kartanosta. Ja tätä karjahoitoa jatkettiin vuoteen 1958 saakka, jolloin karjanpito loppui ja karja myytiin. Ja äitini muisteli, että yksi lehmä olisi mennyt Koivumäkeen. Sitten, kuinka nämä kaupunkilaiset sitten sopeutu tänne maaseudulle ja kuinka heidät otettiin vastaan. Hanna oli ollut Saarikossa, joka on siis vajaa 10 kilsaa tästä sinne niin kuin sitä Hirtenkallion ohitte vielä vähän matkaa kinkereillä. Niin sen jälkeen Saarikon emäntä oli kysellyt kyläläisiltä, että kukas Kivijärven talossa työt teki. Hän kun oli ollut Hannaa maaherran rouvaksi. No, Hannaa jatkossa haettiin usein kuulemma taloihin, kun siellä oli joku kuollut. Ilmeisesti hän ainakin lauloi siellä. Ja sitten aikanaan, kun Saarikon lapset olivat kiertokoulussa Vesijaolla, niin he saivat leikkiä Kivijärvellä, kun siellä oli ikätovereita ja niillä oli niin hyvät vaatteetkin.
taisi olla Tampereelta Itkosen lasten vähän käytettyä, mutta kuitenkin näissä maisemissa erinomaisen hieno. Hermanni oli perustajan jäsenenä pienviljelijäyhdistyksenä ja aktiivisena toimijana siinä. Ja sen jälkeen kunnan valtuutettuna 9 vuoden ajan, ensimmäisen kerran vuonna 18 ja vuoteen 30 saakka välisellä jaksoilla. Aluksi siellä oli tituleerattu hän taloudelliseksi ja myöhemmin pienviljelijäksi. Ja ajatellaan, että koko pitäjässä valtuutettu oli vain 20, että aika lailla oli arvostusta saanut, kun semmoiseen joukkoon mahtuu. Että kaikesta päätellen heidät otettiin hyvin ja arvostavasti vastaan. Sitten joitakin sen ajankuvia, tapauksia ja sattumuksia. 100 vuotta sitten elettiin Suomessa hyvin vaikeaa aikaa, joka jakoi kansaa, sukuja ja jopa perheitä. Hannan serkku, Kössi Kaatra, oli se, joka luki 1905 niin kuin punaisen julistuksen Tampereen raatihuoneen parvekkeen. Hän oli silloin Kansanlehden toimittajana ja myöhemmin tunnetaan työväen kirjailija. Ja sitten toisaalta Hannan veli Atte Mantere valittiin Oulun pohjoisesta vaalipiiristä. Hän oli sinne saakka ehtinyt kansanedustajaksi, valtiopäivämiehenä siis, ja SDP-ryhmässä. Hän oli siinä hiukan yli vuoden toukokuusta 1700 alkaen. Ja tuossa matkalla kuulin Pentiltä, että Aarne Limposua tätä asiaa oli jotenkin kehustellut, että kun suvussa on ollut kansanedustaja. No. Sitten samanen Aarne on jossain vaiheessa muistellut sitä, että silloin 17-18 aikoina, kun hän oli täällä ollut kaiketi noin vuoden verran, niin Herman oli viljaa jemmannut maakuoppaan siltä varalta, että punaiset ei niin kuin tyhjennä kaikkia, jos ne sattuu täällä käymään. Että omat jännitteensä ollut, mutta en ole niistä enempää kuullut muuta kuin sen, että Aarne on ollut tästä kansanedustajasta rintarottimia. Joo. Sitten sen ajan kulkemisesta. Sitten muuttaminen, kun Hanna ja Hermanni tänne muuttivat, niin tulivat junalla ja laivalla ja hevostelilla. Kesällä 1910. Pentti kertoo myöhemmin näistä vaiheista tarkemmin. Sitten Aarne, siis Kaari, on kuulemma tullut kävellen Tampereelta tänne. Ja Aarne on tullut potkukelta. Se on varmaan tapahtunut talvilla. Silloin 17-18, niin mä arvelisin. 18 keväällä tuli potkukelta. Joo. Että, ja sitten 1926 Kuopioisissa linja-autoliikennettä on aloitettu etupäässä Tampereen ja Kuopioiden välillä, mutta tämä Janne Ahola-niminen liikennöitsijä oli ajanut myös Padasjoelle, mutta käytännössä kaikki arjen kulkemiset tehtiin kävellen, potkukelkalla, veneellä ja pidemmät hevosella. Sitten arjen töistä, jos ajatellaan, kun täällä talvet oli lehmät navetassa, niin alkukesän tai sellainen vietiin Hirtenkallioon. Ja ne on Linnuntietä matkaa 3 kilsaa, tietä pitkin, muistaakseni 5 kilsaa. Ja tietä pitkin ne lehmät sinne vietiin. Ja
niitä käytiin siellä 2 kertaa päivässä lypsämässä. Ja se oli muun muassa äitini hommaa silloin, kun hän oli noin 11-12 vuonna. Onko täällä ketään semmoista? Tai lähellä sitä? Mutta se on kai aika pieni vielä. Ja silloin Kullervo oli ostanut jo talon ensimmäisen polkupyörän. Ja kun Eeva tuli lypsymästä veneellä, niin yläpirkitä näkyi vielä järvellä. Silloin ei ollut puita näin paljon, niin oli niin tarkkaan kaikki pellolla täällä. Että se näki, että koska se on tulossa, niin se lähti polkupyörällä vastaan ja veti samalla veneen sitten rantaan, mutta ei Eeva vielä silloin jaksanut sitä yksin vetää. Sitten loppukesäksi vietiin samaiset lehmät sitten sinne Kurkisiin, mutta tietä pitkin on täältä 10 kilsaa, mutta mettän kautta oikasten vain 6 kilsaa. Mekin käytiin siellä 2 kertaa viikossa lypsämässä. Se oli Sirkanpolku. Ja monasti Eeva meni puoleen matkaan vastaan Palkkivuoreen ja toi sitten toisen tonkan. Hän kantoi toista tonkaa sitten tämän lopun. Hän on kertonut, että hänelle tuli siinä olkapää moneksi vuodeksi kipeässä. Mutta Sirkka sai kuulemma vahvemmin. Sitten vielä näistä kulkuasioista. 3.6. vuonna 2024 Hanna oli viimeisillään. Hän oli käskenyt Sirkan viemään lapun Skytälle, jossa oli kylän ainoa puhelin. Ja sen lapessa pyydettiin emäntää soittamaan kunnanvaltuuston kokoukselle Hermannille, että toisi tullessaan kätilön Anna Niirasen mukanaan hevoskyydillä. Hevosella Hermanni oli siellä ja samana päivänä Eeva oli sitten syntynyt tuon yläpirtin kammarissa. Ja siellä on tainnut sen jälkeen syntyä vaan Satu ja Irma. Ja sä oot syntynyt jo tässä. No niin, mutta kumminkin tässä mielessä. No niin. Sitten siis 24 oli se Eevan syntymä ja reilu 30 vuotta Eeva oli täällä silloin viimeisillään ja hänelle tuli synnyttämisen aika. Silloin oli talossa jo puhelin ja hän pääsi sieltä soittamaan, ja kuka soitti, mutta soitti Pirssin, Otto Heinon, joka oli siis aikaisemmin asunut tässä naapurissa. Hänellä oli Pirssi, niin se vei hänet sitten tuonne kirkolle ja sen jälkeen, ja mä kauan siellä silloin oltiin, mutta sama Pirssi sitten toi Eevat ja minut sitten tänne takaisin. Tässä voi sanoa, että tämä mun hidas puheenpaitte ei tarkoita mitään harkintaa, vaan se on ihan synnymistä. Joo, tämmöiset muistelot tästä. Ja nyt pyydetään Ritva Järvettä. Just semmoista maalaismaisemaa meille kaupunkilaisille. Ja täällä oli aina hyvä henki ja hyvä emäntä ja isäntä. Aili ja Kullervo. Muistan kovin lämmöllä. Mä ensimmäisen kerran olin täällä Hanna muun hautajaisissa vuonna 1937. Hämärästi muistan ja siitä on olemassa valokuvaukin, kun täällä oli pitkä koulua. Tietenkin. Ja meillä oli mukavaa Irmelin, sitten kun oli Irmeli ja oli Satu täällä sitten sodan jälkeisinä vuosina, niin täällä oli mukava leikkiä pihalla. Puut ovat kasvaneet kovasti siitä. Vehreyttä on enemmän vielä kuin mitä muistin silloin olleen. Kaunista on, yhtä kaunista kuitenkin. Ja navetassa oltiin, oli lehmiä, oli sitä maalaistuntua ja oli Esko poika tuolla, joka
haki puita ja haki vettä ja oli semmoista kotoista. Isäntä Hermanni hoiteli hevosia ja nousi aikaisin niitä ruokkimaan. Ja se oli todella mukava. Sitten oli viimeisen kerran täällä, se oli jotain 51, ehkä mä olin jo semmoinen nuori aikuinen ja oli hiihtoloma koulusta. Ja olin sitten hiihtelemässä täällä, että siellä oli latu jossain kulki tuolla ja siellä oli sitten samaan aikaan susi juoksi. En mä tiedä, onko siitä ollut siitä sudesta juttua. Niin kyllä muistetaan hyvin. Se susi hätyytteli minua, en mä sitä kyllä nähnyt, mutta se kuulemma oli samoilla laduilla siellä sitten. Ja eikö se samainen susi sitten jäänyt linja-auton alle jossakin? Silvosen auto. Niin, ja sitä sitten pelättiin näillä nurkilla kovasti. Se oli vuosi 51 tai jotain tämmöistä. Joo, meillä oli mukavaa täällä. Siellä oli kiva, kun sai nukkua tuolla peräkamarissa. Ja se oli niin mukavaa vastapainoa. Ainoa oli toi tie oli huono ja oli huono tuo linja-autokuljetus. Eikö linja-autossa vika ollut, mutta se tuli aina vähän huono olo siinä huonolla tiellä. No, tämmöistä, mutta muuten oli. Kaikki oli hyvin ja nuoruus oli ihanaa. Ei voi muuta sanoa, että kiitollisena muistelee niitä aikoja, että sai täällä juoksennella. Tytöt oli kivoja, emäntä ja isäntä. Kullervo oli sodassa, kyllä eikö ollutkin? Kullervo oli merivoimissa. Joo, niin oli merivoimissa, joo. Hän oli merimies. Äitini kanssa niinä vuosina käytiin. Äiti tuli tänne mielellä. Isän kanssa mä en muista koskaan olleeni täällä. Hän oli niin kiireellinen siellä leipomotöissä aina, että riitti sitä työtä melkein. Tässä on tällainen lapsellinen runo Tuula Porolaisen Huono kohti tähteä -kirjasta. Polku. Hiirivaari on kuollut. Tuli aika lähteä. Se on nyt jotakin uutta. Ehkä sirunen tähteä. Jäi metsään vaarin polku. Se tuskin kuohottuu. Sitä aikansa suru kulkee. Ja sitten jo moni muu. Lämmin tervehdykseni kaikille teille, jotka olette siellä mun lapsuuteni leikkipihassa ja Tantereilla ja myöhemmin yöpihassa ja viinseudussa, jossa on 10 vuotta ollut. Kovimman kuitenkin parhaan osan tietysti lapsuudesta ja nuoruudesta. Terveisiä teille kaikille. Ja sitten aloimme markkinoimaan sitä kangasalalaisille. Ja silloin mä jouduin yhteen elämäni identiteettikriisiin, että kuuluuko meidän seinälle Kangasalan kirkon taulu. Ja silloin tein jälleen päätöksen, että minun kotikirkkoni on Padasjoen kirkko minun sydämessäni. Täällä olen käynyt lapsesta asti. Täällä isä sanoi, että meidän paikka on täällä Nyystölän puolella. Näitä penkkejä käytiin aina kun kävimme kirkossa. Ja historian kirja kertoo, että kirkon papistoituksessa seurakuntatalolla kokousta pitämässä iltapäivällä erään pyhäpäivänä keväällä 4, kunnes huomasivat, että kirkko
kirkkotapua oli palaamaan ja sitä myötä tuli valtava hätä ja jonkun verran kirkon arkeistoon saatiin pelastettua muun muassa alttaritaulu. Ja äiti kuitenkin kertoi meille lapsille aikanaan, että silloin kun kirkko alkoi palaamaan, niin täällä oli Jumalan palvelus ja koira oli jostain ovesta päässyt sisälle ja tuli haukkumaan keskikäyttävällä. Ja kun koira hälyteltiin ulos, niin silloin selvisi, että siellä oli kirkkotapeli tullessa. Että tämä kosketti meidän sydämiä kovasti, että koira ilmoitti tällaisen hädän seurakunnalle. Mutta kirkon tässä uudessa historiakirjassa on vähän erilainen tieto. Sitten kun se kirkko oli palannut, niin tässä on lähellä nuorisoseurakunnan vaihdoa. Kun lestadiolaiskodista olemme, niin kovasti vahvistimme ja pidimme tärkeänä kristillistä kirkkoa ja kirkossa käymistä, mutta ei se joka pyhäistä ollut varsinkin suurimpina juhla-aikoina. Ja varsinkin äiti oli sellainen hengellisen elämän ylläpitäjä, voi sanoa enemmän kuin isä. Äiti touhusi aina, että Argentina piti tulla kirkkoon, kun laulettiin Hoosiannaa ja tietenkin jouluna piti olla kirkossa ja sitten pääsiäisen aikana. Nyt oli sellaisia selviä, mutta myös muulloinkin. Minä kävin rippikoulun täällä vuonna 1963 ja pääsin ripille. Tätä on nyt lyhennetty tätä alttarikaarta, mutta muistan, että tuossa polvistuin ensimmäisen kerran Herran alttarin ääreen ja ne on ollut sellaisia muistoja, jotka varmasti säilyvät mielessä. Ja ajattelin usein, että kun katselin tätä Parassan kirkkoa, että tämä on niin harmoninen ja sopusuhtainen kaikella suunnittelunsa puolesta, että tämän paremmin kirkkoa ei voi suunnitella. Että nämä uudemmat kirkot tuntuu enemmän teinään. Kaikki istuu niin mukavasti. Tämähän on tämä saarnatuoli periaatteessa evankeliumin puolella. Kun kirkon ovesta tullaan, niin vasen puoli on evankeliumin puoli ja tämä oikea puoli on lain puoli. Ja tällä puolella on myös lasten malja normaalisti. Niin se tässäkin on. Se kuuluu tälle oikealle puolelle. Tässä on monet juhlat ollut ja kaikki koskettavimmat tietenkin on oman isän hautajaiset ja sitten veljen Martin hautajaiset, jos tässä on heitä saatu tuonne kirkkomaahan. Ja meidän perhepiiristä on myös Ilkka-veli, minun nuorempi veli, kuollut silloin vuonna 1996. Hän asui silloin Lahdessa ja äiti siunattiin siellä siunauskappelissa, jossa kohta menemme käymään. Tämä kirkko, tämä on tällaisen arkkitehdin V.G. Palmqvistin suunnittelema, edustaa klassismia. Ja tätä kutsutaan täällä uudeksi kirkoksi, joka on valmistunut vuonna 1928. Niillä oli useammallakin tarha siellä Turun lähistöllä. Ja eräältä naisihmiseltä, joka oli huushollas Yhtäniemistä, niin muistan, että hän tunsi Olavienon näistä tarhauspiireistä. Ne oli tarhureita ja kaikki, turkistarhaajia. Ja niin hän vaan sanoi, että se oli niin iloinen ja mukava poika. Että tämmöinen on lapsuudesta ollut ihan jäänyt mieleen. Oi kallis Suomen maa, sun koskiesi muuna on kiesi muunina. Sun kuunnella kunnes hetki lähtöni lyö. Ei toista voimaa, voimaa
vainio, kultavainio, rakkain luotte meidän luon. Sulle tahdomme suoda kaikemme, puolesta seistä latakoon. Oi Suomi synnymaa, sohjelmassa sun oikasi onnellisena nukahtaa, kun hän henkensä vallan sulle antanut on. Ei muuta kunniaa, voin kuulla kummultansa sun kuusiesi kuiskina, kun sä kätkenyt olet hänet viimeinen on. Setäni Olavi Kivijärvi syntyi 1914 kesällä 30-luvun puolivälissä. Hän oli raakas nuori mies, maa- ja metsätöitä tehnyt. Semmoinen tieto on, että hän oli muun muassa Virossa käynyt oppilaan rakennuksessa keskussairaalassa. Ja semmoinen sopia. Hän oli sitten Pihdissä ja Kirjoilla siellä Kettutarhalla töissä. Ja nämä loppuvaiheet olivat sen kaltaiset, että 6. helmikuuta 1942 oli kovat pakkaset ja kovat taistelut. Isäni Utto Kivijärvi ja setäni Olavi Kivijärvi olivat samassa joukkueessa. Isäni haavoittui vasempaan olkavarteen rajastavasta luodista, joka kansainvälisen sopimuksen kilpailuun. Olavi haki veljensä Urvaan ja sitten haavoittui virolainen vapaaehtoinen sotamies, jota Olavi myös lähti hakemaan. Siinä yhteydessä hän sai sitten tanatuksella katsaaseen ja haavoittui siten, että 10 päivää elettyä sotavapauksesta. Näin valittavan vähäisen hänen ja sankarivainioiden muistoa kunnioittaa ja lasketaan pitkälaatuista. Oli tämän veljen muisto siitä ja se riippui siellä meidän lapsuudesta. Vanhimman lapsen lapsi ja näin nuorimman lapsen lapsi. Heidän muistolleen nämä ukot. Ja pienenä oli syönyt Hilkka-tätiksi. Konenkivi ja saniaiset kasvanut koko sen ajan, kun minä olen täällä käynyt. Ja hyvin usein siinä sitten on pyhäinpäivänä ja jouluna on sytytetty kynttilä tähän isovanhempien hautaan. Tahtoisin, vaikka uudet vaiheet elotielleen tois. Ja Päijänteen muikkua paistettuna. Sitten on kasviksia ja tämmöistä pihvipataa. Ja
Israelin salaatti nimetään tämä salaatti, johon kuuluu sitten tämä kastike, jota voi myös käyttää muihin. Olkaa hyvä ja sulta on. Ja jälkiruoksi on tietysti manna. Joo. Kyllä. Ja aikamoinen pelastus. Mä en tiennyt mitään. Mä nyt Villiän poikien kanssa sitten ruvettiin voimistelemaan. Mä olin aika hyvä voimistelemaan. No niin, olit kyllä voimissasi, joo. Siihen tuli heti toinen tilalle. Mä olisin tämän pelastuksen, mutta... Ja me kuultiin. Joo. Uusia Saadessa Eero, tuu sinäkin syömään. Kameramieskin tarvii ruokaa. Niin. Saatko mennä vietyä? Kuulkaa kalastajana, että sitten toi riittänyt. Niin. Joo, sieltä sanoo se helmi. Niin. Tässä on kirkkaan muikko. Mulla on erikseen. On. Missä istuu? Mihin me mennään istua? Meillä on juota. Joo. Jätän tämä ensin tullaan. Ihan viettä varmaan. Parempi pysyä niin yhdessä asiassa. Onko se jo maistanut? Maistaa. Tuossa oli noita paikallisia muikkoja. Tässä on vettä kiitos. Kiitos. Joo, mä otan tuotia tommosen liinan. Kiitos, kiitos. Tässä on oikein pitäisi. Missä? Joo. Kyllä varmaan. Pitäisikö mun Pekalla laittaa? Joo, kyllä otan. Sieltä saa ostaa. Voisiko sä pitää nostaa? Niin, kaupasta samalla. Tulee. Ainakin kalastajat saa. Kalastajat saa. Niin, kalastajat. Pärjääkö täällä? No, pakko tehdä vähän kuva. Täällä kalaa. Joo. Onko se sitten se parissa kirkolla? Että siellä kytää. Ei se. Ei ole Nyt mä kans kaatan. Mä voin tuoda mehu. Joo, on siitä. Tässä sulla on juotavassa. Kyllä se on juotavassa. Mehu. Mehu lapsille. No, itse.
Noin. Voisi sanoa, että vähintäänkin vuoriammattilaisena tätä sukututkimusta harrastanut vuosia ja on siinä varsin pätevä. Ja tämä esitys kuuluu näin. Kaarle Suuren sukua. Herman Kivijärven ja Hanna Mikkelsonin jälkeläisten sukujuuret menevät Kaarle Suureen Hanna Mikkelsonin äitin kautta. Hannan isä Mikko Mikkelson oli kotoisin Messukylästä Haiharan Alasen talosta. Mikko muutti maalta kaupunkiin ja tuli Tampereen Pellava-tehtaaseen töihin. Tampereella hän meni naimisiin Judith Fagerlundin kanssa. Lähdemme nyt seuraamaan Judithin sukujuuria. Hannan äidin Judith Fagerlundin isä oli lasimestari, joka oli tullut Porista Tampereelle. Judithin isoisä oli porilainen laskenvalaja ja isoisiksi ja sai sukunimen Fagerlund. Kun hän muutti takaisin Tenholaan 5 vuoden kuluttua, hän oli arvoltaan Henkka Vääpää. Kirkon kirjoissa hänen nimensä oli vähän aikaisemmin jäänyt leskeksi. Elisabeth oli Melsarvyn Rustholmin emäntä ja näin Hans Fagerlundista tuli Rustholmin isäntä ja hän erosi armeijan palveluksesta. 1700-luvulla oltiin hyvin aatelissäätyyn, vaan olivat ratsutilallisia tai muita taloudellisia. Tähän väliin sukututkijan huomautus. Tähän asti olen selvittänyt sukua itse kirkonkirjoista tutkimalla. Tenholan kirkonkirjat ulottuvat juuri 1600-1700-luvun taitteeseen. Aatelissuvuista on olemassa julkaistua selvityksiä. Jotenkin, minä en tiedä, se on varmasti nyt menty talteen jo noille johonkin nauhoille ja minkälainen muisto siitä mahdollisesti jää sitten sinne meidän kotisivuille tai mihin liian. Mutta olisi tosi hienoa sitä muistella niistä jälkikäteen. Kiitos kaikille. Ja kertoi, että hän olisi tosi mielellään tullut tänne Padasjoelle juhliin, mutta se meni nyt päällekkäin tämän Suomen luterilaisen evankeliumiyhdistyksen. Siellä on nyt viikonlopun aikana 3-päiväiset juhlat. Ja sitten hän ei sitten sen takia päässyt, mutta pyysi kertomaan kovasti terveisiä kaikille ja olisi halunnut. Kiitos. Sautius, sitä sentään ikävöin. Miten villisorsan valitus soivaisikossaröin. Joku yksinäinen eksynyt, joka vilua vaikeroi. Jokon kaisikossa kierrellyt, ei kemoa löytää voi. Sun harmaa jalka-autoas olen katsonut kyynelein. En suunsa itkenyt rannallas mun omaa nuoruuteen. On sydän sun kuvasi painunut ja sitä